No niin, se on täällä taas tämä Petri Hyvänen ja Saku Leskinen. aika hyvä video tosta. Tai nyt se on hyvä, aika paska video varmaan tulee, kun ei kunnon kameraa. Niin. Käykää tilaa munkin kanava. Sen nimi on Saku Leskinen. Näyttää tässä vähän Sakun pyörä. Ihan vittu hieno. Tämmönen perus Manhattan. Niin kuin näette, tuosta lukee ja Ei keuli, mutta 21. Kulkee varmaan 100 kilometriä. Alama. Ja sitten tää on tämmönen peruspyörä, mutta vittuun paljon parempi peruspyöriä. Sitten mitäs muuta me voitais oikein näyttää tässä videossa? Fuck the police! Oiskohan vaikka... Voi käydään kohta ostaa jotain Brain Blasteria tai jotain, niin me tehdään joku haaste. Moro.